No niin, nyt ollaan tultu tänne isolle kirkolle kultaa myymään, niin lähdetään käymään tuolla hotellilla kysymässä, että mitä tästä kultaketjusta saa. No niin, täällä ollaan, niin käydään koputtaa oveen ja katsotaan päästäänkö sisään. No niin, sinne meni ketju, muutettiin lihoiksi ja 636 € saatiin tuolle, että ehkä ihan hyvä summa. Eli sehän maksoi vuonna 97 000 markkaa. Eli ton verran kilahtaa tilille sitten huomenna. No mitä näillä rahoilla tehdään, niin näillä näkymin suunnitelmissa olisi toi moottorikelkka. Niin, katsotaan. Jos tämmöisen homman, niin katsotaan sitten lähemmin sitä, mutta sinne meni.